M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Frankie's got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine, Wolfie make me howl at the moon. Hannah, you're a final station, this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Jännittääkö? Tajuttomasti. Hei Cleo, jännittääkö? Siis takuulla. Ghoulia, jännittääkö sua? Tietysti mä olen jännittunut, etkö kuule? Franki, jännitätkö sä huomista? Ai miksi? Auto, puhelu kai katkes. Ai, huomenna Frankenstein on koulukuvaus. Joten? Franki, älä ikinä aliarvioi, miten tärkeä koulukuva voi olla. Valokuvat on ikuisia. Niin, kuin lumjukot. Mut nehän sulaa. Vaan ne huonosti tehtyt. Luennot saa riittää. Nyt käydään hommiin. Ai mihin? Pyjamabilen muotinäytössä! Hui, kaksoset! Mitä kello on? Ei hätää. Vasta 8. Se kuvaus on jo kasilta! Meistäkin pitää ottaa vielä kuvat! Kiitti! Ei auta. Seuraava koulu odottaa jo. Mut me valvottiin koko yö, kun valittiin asujamme. Olkaa ajoissa ensi viikolla, kun tulen ottamaan meikatut kuvat. Mitä helppoa. Kiitos. Tarvii odottaa vain viikko. Viikko? Sittenhän...